On nimittäin sillä lailla, että tämä seuraava laulu, mikä me teille kohta soitetaan, se on ensimmäinen kappale, mikä me ollaan koskaan saatu aikaiseksi. Ja kuten ehkä jotkut tarkkaavaisimmat saattavat tietääkin, niin meillä on yhtyeen mittarissa on 20 vuotta. Se on suorastaan käsittämätöntä. Mä ehkä 10-vuotiaana ajattelin, että mä just hänetuskin elän 20-vuotiaaksi. Nyt meillä on ollut jo yhtye niin kauan, joten tää menee ihan hyvin. Silloin kun me tehtiin tää laulu silloin noin 20 vuotta sitten, niin ensimmäisen kerran saatiin semmonen demo siitä aikaiseksi. Oltiin Teemun mökillä ja kuunneltiin sitä ja mietittiin, että tää on aivan hyvä biisi. Ja niinpä sitten kun meillä tuli ensimmäinen keikka, me soitettiin se siellä ja se tuntuu uppoavan ihmisille. Ja sitten me ollaan soitettu sitä joka ikisellä keikalla sen jälkeen. Niin me tehdään myös tänään ja se laulu on aina ollut tapana omistaa kaikille niille, jotka ovat kanssamme tästä musiikista ja yhdessä olosta nauttimassa. Ja tänään ne ihmiset olette just te täällä tavara-asemalla. Teille on ihana soittaa ihmiset. Kiitoksia, että te olette täällä. YKK lähtee nyt. Niin se on, minä taivun voimasta aaltojen. Niin se nyt on, että laiturjaaveksi jää. Suolainen on maku huulilla katkeran, veri suolissa kiehuu ja vie minut aaltoihin. Kukaan ei koskaan voi sun paikkaa ottaa. Kukaan ei mun maailmasta tee kauniimpaa. Kukaan ei koskaan voi sun paikkaa ottaa. Kukaan ei mun maailmasta tee kauniimpaa. Tietenkin minä voimani tunnossa pillastuin ja mies kun liikoja luulee, niin laituri haaveeksi jää. Tiedät sen, että rannalle vieläkin rimpuilen ja mieli pinnalle pyrkii. Jalat painavat aaltoihin. Kukaan ei koskaan voi sun paikkaa ottaa. Kukaan ei mun maailmasta tee kauniimpaa. Kukaan ei koskaan voi sun paikkaa ottaa. Kukaan ei mun maailmasta tee kauniimpaa.
Lauletaan tää yhdessä. Mä lasken 3 ja sit lauletaan niin paljon kuin kurkuista lähtee. 1, 2, 3. Kauniin